kun mä suljen mun silmät, niin mä koitan keskittyä vaan mun hengitykseen ja rentouttamaan niskat. Että siinä on enemmän tollainen fyysinen puoli, että se auttaa mut jaksamaan sitten taas seuraavaa taukoa. Peli ei tietenkään silloin ole käynnissä, kun hän sulkee silmänsä. Meneillään on aina mainoskatko. Vaatii paljon poistaa ajatus ja kontakti ympäristöön hetkeksi ja käydä jossakin. Missä hän käy? Mitä hän miettii? Ei siinä mitään rukoilemista tai muuta sellaista ole, vaan se silmien sulkeminen on vielä jotenkin konkreettisesti sellainen hetkellinen tauko mulle. Hän liukuu sivuun jokaisella mainoskatkolla ja laittaa silmänsä kiinni. Sille on selitys, mikä on nykyajassa tuttu monilla muillakin työpaikoilla. Nykypäivänä ihmisillä on niin vaikeaa keskittyä johonkin asiaan enemmän kuin 8 sekuntia putkeen, että mun pitää jaksottaa sitä peliä ja sen takia, koska mulla on siis aikaisemmin vuosina tullut just mieleen, että mitäs mä söin eilen illalla ja siis kaiken näköistä. Että ihmismieli harhailee ja pelaajien kanssa kun puhuu, niin niillä on samoja ongelmia. Ihan tässäkin joukkoissa mä tunnen pari, kellä on ollut samanlaisia haasteita. Niin tää on juuri sitä varten taisteluista vastaan, että sitten kun sä keskityt sisähengitykseen ja uloshengitykseen, niin kun sä et pysty ajattelemaan mitään muuta. Ja se jaksottaa sitä peliä ja sitten mä pystyn taas keskittymään tarpeeksi pitkään seuraavaan taukoon. Hän on toimissaan täsmällinen. Silmät ovat kiinni aina 20 sekuntia. Mainoskatkoja on 3 joka erässä. Täysin loogista, kun sä sen kerrot näin. Joo, mutta toivottavasti se ei ole niin kuin hiipistelyn puolet tai muuta. Mä ymmärrän. No voi se olla, mutta sehän on hiipistelyä. Mutta mitäs muuta voi odottaa maajoukkuetta sun maalivahdilta? No joo, mutta mä ymmärrän täysin. Mä koitan taistella maalivahtien mainetta vastaan, että me ei olla oikeasti niin outoja kuin mitä ihmistä luulee. Pitkän tien lahjakkaampina pidettyjen maalivahtien takaa huipulle kulkenut Olkinuora saa viimeisen sanan. Itselleen. Näet tapaamisen lopuksi katsomme Jussin juniorivuosien kuvia. Jos olisi mahdollista palata kuvanottohetkeen, mitä hän sanoisi nuorelle kuvassa olevalle itselleen? No mä varmasti sanoisin, että huoli pois, että hyvin tää tulee menemään, että jos on välillä huonoja päiviä tai raskaita päiviä, turhauttavia sellaisia, niin ei tarvi, että tällä on hyvä loppu kuitenkin. Hienoja ajatuksia Jussi Olkinuoralta, joka siis ensimmäistä kertaa Leijoniin ja tänään pelaat 200 maaottelusi. Mitä tuo rajapyykki sulle merkitsee? No onhan se paljon pelejä. Että, ehkä se on semmosia juttuja, sit, mitä voi miettiä myöhemmin, kun nämä pelit on pelattu. Mutta tänään hommat jatkuu ja tällä viikolla on vielä monta kovaa peliä tulossa, että mietitään noita rajapyykkejä sitten myöhemmin. Niin, peli Tšekkiä vastaan. Mihin siellä joukkueessa on kiinnitetty huomiota? Mitä on ollut ne seikat, mitä on katsottu? Huippujoukkueen vastassa tänään taas ja paljon ratkaisuvoimaa, että kyllä meidän pitää puolustaa hyvin, ettei ei päästä liian hyville paikoille Tšekkiä, että siellä on kyllä niinku huippuyksilöitä ja osaa tehdä maaleja kyllä, jos liikaa tilaa annetaan. Tänä on peräti lohkovoitto. Toisin kuin Suomi, Tšekki ei pääse otteluun levänneenä. Eilen joukkue taisteli 1-0 voiton Yhdysvalloista. We got a last game against Finland and it's gonna be a really, really good match as well. So we are really excited and you know, obviously we want to win against them. So we're gonna keep continue to do our job and get better every game. Suomen puolustus on rautaa. 6 ottelussa vain 5 päästettyä maalia. Toisaalta Tšekki piti eilen maalinsa puhtaana. Ja joukkue on päästänyt ottelukohtaisesti vähiten maaleja 10 vuoteen. Ei siis mitään maali-iloittelua luvassa, vai? We'll see about that. I mean, both of the teams are playing, I don't want to say like similar system, but I think it's going to be tight and you know,
We just have to stick with our game and we'll be fine. Jos Leijonat jätetään pois laskuista, niin Tšekin kokoonpanossa on eniten pelaajia SM-liigasta, peräti 4. Tuttuja hahmoja siis vastassa. Yeah, a lot of guys what I know is playing there, so it's going to be a little bit special moment for me, but I'm not looking if there is some friend or not, so we are keep going and keep pushing. Puhutaan vielä ihan pieni hetki, David. Puhutaan mitenkään, että kyllä sitä mieluiten olisi siellä niin vaihtoehto, että jos katsomassa niin vaikuttaisi siihen. Joukkue kätkee sisäänsä monenlaisia rooleja. Osa pelaa, osa odottaa vuoroaan. Se on sillä lailla, että joutuu sitten, kun ei pääse pelaamaan, niin joutuu sitten vähän niin kuin reenien kautta pitää niin kuin kuntoa ja kaikkea yllä, että on valmis sitten, kun, jos ja kun tulee pelikutsu. Että se on, siinä mielessä se on vähän haastavaa, kun ei koko aika pelaa, mutta ei valittamista sillä lailla, että olen kyllä tykännyt olla silti, vaikka ei aina päässytkään pelaamaan. Leijonien kokoonpanossa on tänäkin vuonna pelaajia, jotka eivät pelipaitaa pue ylleen jokaiseen otteluun. Tämä ryhmä, joka on joukkuetta ensimmäisenä pelin päätyttyä vastassa Pukukopissa, on se sama ryhmä, joka on valmis kaukaloon, kun tilaisuus tulee. Onhan se niin kuin iso rooli joukkueessa. Totta kai niin kuin aina puhutaan niistä pelaajista, jotka pelaa, mutta vuosien saatossa nähty, että ne jätket on kyllä niin kuin hyviä niin kuin jengille tuossa ja pumppaa ja jätkiä, vaikka se ei ole helppo olla pois kokoonpanosta. Nämä varamiehet tai kokoonpanon ulkopuolelle jäävät pelaajat, miksi heitä haluaa kutsua, ovat itse asiassa joukkueen tärkeimpiä palasia. Voittavaa joukkuetta on vaikea rakentaa ilman heitä. Arvostusta lisää se, että nämä kyseiset pelaajat ovat valmiina auttamaan tilanteessa kuin tilanteessa. Joo, kyllä sitä puuhaa löytyy vaan. Ja siitä toi Lindelin matkalaukku hallilta tuonne hotellille, se meni itse vielä jäälle. Niin kyllä sitä kaiken näköistä ja sitten on pelipäivän aamuna, niin sitten on meillä on vähän se, ketä ei pelaa ja maalivahti on siellä kanssa, niin siinä saadaan siellä pienryhmäreenejä vielä kanssa. Toi ei ole meidän kyyti. Mielen täytyy pysyä kirkkaana ja valmius myöskin hypätä askiin, kun kutsu. Kids, but it's emotional right now. Tässä oli MM-uutiset tältä erää.